Joskus iltaisin mietin, että elämä on kyllä yhtä karusellia. Sitä nousee kyytiin ja pää menee aivan sekaisin. Minä tykkään katsella ihmisiä. He tuntuvat jokainen elävän ikään kuin omassa kuplassaan. Kaikilla on hirveä kiire liikkua jonnekin. Ylös, alas, ylös, alas. Silloin minäkin mietin elämän valintojani. Että mitä se on se rakkaus? Tai kärsimys? Tai kuolema. Ja on se jatkuva paine, että koko ajan pitäisi olla reipas ja pitäisi ottaa uusi suunta tai panna tuulta purjeisiin. Ja jos en onnistu, kumpi rakoilee? Minä vai illuusio?